ehkä kolmas on sellainen, mulle tuo ainakin niin kuin nautintoa niin sellaista aamurunti, sellainen, että sä lähdet 6-7, lomalla tietenkin se, että sä heräät 6 golfaamaan, mutta lähdet 6-7 pelaa 9 reikää tai illalla, joskus 9 aikoihin, niin se on niin kuin sellainen oikein rentouttava juttu, mitä mä suosittelen. Saa olla, okei, voi lähteä vaimonkikkaan tai yksin tai oman miehensäkaan, mutta niin kuin jotenkin sellainen aamu- tai iltarunti, ne on joskus niin kauniita ja rauhoittavia. Ja sitten aina miettii, Niina just miettii sitä, että tämän takia.